just want it. Before the video starts, please make sure to subscribe to my channel. If you love it, you can leave a like too. Thanks. Hello guys. Fleetery called me, my wheels are ready. Tää kyllä yks kyrvän syyllä. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Haista vittu! Me vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Now I'm going to collect the ratchet set, because I forgot it last time. Oh fuck. Oof. That's the bus. Fucking green car. Finally, I have this shit. Tervetuloa te... Eiku sinäkö se vaan olitkin? Painu vittuu, saatana! Sä kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu... Painu helvettiin! Heitä itses mäkkeä, saatana! Painu helvettiin! Onpa hien... Me vittu! Heitä! Vitu mulkku! Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä! Haista poika i... Haista vittu! Onpa hieno sormi! Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä? I'm going to collect my spare wheel. I have to go to the landfill site. I hope it fits to the car.
No, it's not. Fuck you. Vitu mulkku. I don't think I will get home with this. Oops. Mene säkin kotiis. Let's go and earn some money. So I'm arrived to the strawberry field. Somebody told me this guy pays a lot. I will pick a box and collect strawberry. It's not a fast process. This is my first box, and there is a quite dark. My car is stuck in the rows. Ei perkele, kyllä pimmää kerkii tulla ennen kuin tämä pelto on kerättynä. Somehow I have to push it out. I don't see anything.
suck. The next day. Helvetti, joutuu varmaan hallanvuoron takia valvomaan. En minä ole 3 viikkoa nukkunutkaan, mutta kai se nyt mennään samalla silmillä. What the fuck? 40 marker for a box. My car stucked. I'm hungry. I'm thirsty. And you gave me 40 marker. Somehow I'm arrived home. That's it. If you liked this episode, please leave a like, subscribe, and leave a comment. We will meet in the next episode. Good night.